älylaite ja tämä niin kuin ihmisten elämä puhelimen kautta, niin monestakin eri vinkkelistä katsottuna on tosi huolestuttavaa. Ja ehkä yksi niistä mun mielestä kaikkein huolestuttavimmista asioista, joka siihen liittyy, on ihmisten tapa nykyään kommunikoida. Et kun me puhutaan tässä niin kuin keskenämme, niin empatia on yksi ihan älyttömän tärkeä tekijä, kun ihmiset puhuu keskenään. Mutta kun ihmiset keskustelee niin kuin Twitterissä näkemättä, olematta millään tavalla kosketuksissa sen niin kuin toisen henkilön tai toisten henkilöiden kanssa, niin yhtäkkiä se, niin kuin se empatian puute on aika helposti saavutettava tila. Ei ole minkäänlaista niin kuin tavallaan tarvetta kokea empatiaa, koska sä et näe sen toisen keskustelijan välitöntä reaktiota. Ja ihmiset oppii sanomaan tosi paljon